No niin. Tässä nyt kokeillaan tätä hommaa. Kuva näyttää aika himmeältä. En tiedä mistä se johtuu. Pistetään kirkkautta vähän isommalle. Noin. En tiedä. Katsotaan mitä tästä tulee. Tää on ihan tämmönen vieläkin aivan joo. Ensikertalainen olen tässä, vaikka kokeilin eilen tuossa vähän niinku ihan puhtaasti teknistä toimivuutta. Kärsivällisyyttänne pyydän ja kiitos kun olette kärsivällisiä. Kohta astun tuonne kameran eteen. Mä en itse näe. Oikeastaan mä käänsin nyt tämän puhelimen niin, että näyttö on poispäin kuvattavasta kohteesta. Niin. En tiedä. Tää on nyt tämä ratkaisu tällä kertaa. Katsotaan. Ja katsotaan nyt sekin, että testataan tuo kohdistus. Okei. Ehkä mun pää näkyy sitten tosta. Kasvot olisi tärkeä näkyä. Noin. Jees, okei. Moikka. Haluaisin sanoa, että kauniit ja rohkeat kanssa olentoni. Tämmöisiä ihmisillä on näitä, kun ne esiintyy YouTubessa, niin omia tämmöisiä fraaseja. Mutta whatever. Siis kun mä pidän teitä kauniina ja rohkeina oikeesti. Te olette kauniita, koska te olette Jumalan kuviksi luotu. Ja te olette rohkeita, koska te olette tässä ajassa täällä maapallolla. Näin yksinkertaisesti. Joo. Lähetyksen otsikoksi laitoin kokemuksia. Ja kun te tiedätte, aina kun ihminen puhuu kokemuksistaan, niin silloin hän puhuu totta. Eikä voi mennä metsään. Siihen pyrin tässä. Että puhuisin totta ja puhuisin omasta kokemuksestani. Koska se on se mikä. Ainakin mun kokemuksessa, silloin kun muut ihmiset puhuvat omista kokemuksistaan, niin se on silloin niin jotenkin uppoaa. Just sen takia, koska ihmisen oma kokemus on totta aina. Totuus resonoi sillä tavalla aina sydämessä. Joo, en tullut tänne heittämään mitään semmoista niinku hyperhenkistä harrasta läppää. Onhan noita jo aika riittämiin tuommoista kaikkea valopaskaa. Anteeksi. Mutta siis no henkinen matkahan tässä on kyseessä. Mutta sitten kun pysytään totuudessa, siinä omassa kokemuksessa rehellisesti ja avoimesti, niin silloin se ei mene semmoiseksi liipalaapaksi. On vähän niin kuin epäolennaista tai jollain tavalla se voi antaa jotakin, mutta siitä ehkä puuttuu tämmöinen niin kuin, voiko sanoa, että raaka ihmisyys voi puuttua. Ja sitä mä haluan tuoda. Mä haluan tulla näkyviin omana itsenäni, tällaisena ihmisenä. Niin te viette siellä omana itsenäni. Joo, no miten mä päädyin tekemään tämmöistä lähetystä? Niin oikeastaan tämä ajatus on ollut tuossa takaraivossa jo pitempään.
Ja on tiennyt, että se on väistämätön, että rupean sitten tekemään. Tietenkin on sitten on tietysti vähän sitä niin kuin lykännytkin tavallaan, että en mä nyt kuitenkaan vielä ole valmis ja tällainen. Mutta no mä oon semmonen, että nykyään mä koitan seurata aina mun sydämen kutsua ja intuitiota. Ja eilen tuli vaan jo yhtäkkiä semmonen niin selkeä tieto ihan niin kuin salamana ilman mitään omaa ajatusta siinä mukana. On se, että hei, huomenna on se lähetys nyt sitten, se eka lähetys. Ja joo, kyllä se sitten, kun mä annoin sen ajatuksen niin tulla mulle astua mun todellisuuteen, että mä oon oikeasti tekemässä sen, niin kyllä siinä vaiheessa tunteita alkoi nousee aika rajujakin, aika syvääkin semmoista pelkoa. Ja mä oon kiitollinen siitä, että mä oon oppinut tässä matkalla käsittelemään tunteita, antamaan niitä virrata. Mä voin sallia myöskin sen pelon tunteen ja sen mä koen sen tosi arvokkaana, että mä voin käydä läpi kaikki inhimilliset tunteet. Ja ehkä tästä aiheesta tunteet ja niiden prosessointi, niin ehkä tuun puhumaan lisääkin tässä ja myös tulevissa lähetyksissä. Olennainen asia. Joo. Asun täällä kultaisen aikakauden keskuksessa. Tämmönen aika nimi on paikalle. Niin lennokas taikka semmonen, no ei ole ainakaan liian vaatimattomasti. No, pitää ollakin rohkea. Pitää ollakin niinku uskoa siihen. Koska mä kyllä ainakin uskon, että kohti jonkinmoista kukoistuksen aikaa ollaan menossa näin planeettana. Ja mä kyllä toivon, että joka ikinen meistä pääsisi mukaan siihen. Ja no, niin moni kuin mahdollista. Ja ehkä tääkin mun jakaminen on ehkä osa sitä työtä, jota ihmiset tekee tämän puolesta, että mahdollisimman moni pääsisi mukaan. Nämä on isoja juttuja. Kun mehän ollaan eletty, ainakin mä koen, siis hyvin selkeästi, että me ollaan eletty aika pimeätä aikaa. Ja mitä enemmän sitä niin sanottua valoa, eli tietoa ja ymmärrystä ja viisautta ja suoraa tietoa on tullut, niin sitä selkeämmäksi myöskin se pimeys on tullut, niitä kaikkea aikamoista settiä täällä on niinku, antako suunniteltu ihmisten päämenoksi tai niinku kohtaloksi. Niin, no tää on se salaliitto-osasto kyllä. Se ei ole kyllä se pääpointti tässä kaikessa, mutta sitäkin tulen avaamaan. Ja vitsi, mua jännittää niin paljon, mä haluaisin ottaa niinku nyt semmoisen rennon otteen tässä. Ja kyllä nyt kuuluisi tehdä tää just näin, että mä korkkaan tän kombuchan tästä. Noin. Ja toivotan teidät tervetulleeksi mun liveen tän ensimmäisen kerran. Ja wow. Hyvä tulee. Että. Pitää vähän mainostaa tätä Olvin kevytolo kombuchaa. Sillä tavalla ei ole sponsoroitu video. Mä oon huomannut, että näissä on paljon vähemmän, tai ei nyt paljon, mutta huomattavasti vähemmän hiilihappoa kuin noissa esimerkiksi Captain Kombucha tai puhdistamon. Niin, tai jotenkin lempeämpi heti kun avaa, niin se on niinku sopiva suussa, ettei niinku
suu täytyy niistä kuplista. Kehu pitää kyllä tätä valmistajaa. No joo, Olvi. No, mikä sitten? No, mä pidän tästä. Tietysti pääsee samaan tulokseen, kun hän seisottaa sitä toista merkistä. Joo. Tää on muuten hyvän makusta. Se ei olisi. Joo. Ja tosiaan, kun aloin puhumaan siitä, että mä nyt on täällä Sastamalassa, asustelen ja reilun vuoden on tässä ollut ja rupean puhumaan nyt vähän tästä matkasta, mikä on johtanut tähän pisteeseen. Se on se, ehkä tässä kohtaa se olennainen jaettava. Ja viittiinkö sitä lähtee niin juurta jaksain koko elämäntarinaa se kertomaan. Joo, silloin kun mä muutin tänne, niin mä muutin yhtä aikaa silloisen tyttöystävän kanssa. Meillä oli ajatuksena, että löydetään niin yhteinen koti, niin muuttaisi yhteen tuolta Tampereelta. Ja siihen tuli nyt semmosia mutkia matkaan, että ensinnäkin päädyttiin tänne silleen samaan paikkaan, mutta erilleen, joka tuntui silleen niin ihan oikealta. Tämä Kultasakauden keskus oli tavallaan meidän vähän mutta sitten sen myötä, kun minä itse koin yhtäkkiä hyvin selkeästi tämän paikan niin kutsuvan ihan oikeasti, niin sitten siitä tuli plan A. Ja täällähän on niinku, tää on jännä paikka. Tästä voisi kertoa vaikka mitä juttuja. Kun täällä törmää aika tehokkaasti tämmöiset korkeat ideaalit ja sitten tää raadollinen inhimillinen taso. Ei mitenkään niinku pahalla tavalla, mutta siis ihan täydellisellä tavalla. Joo, sitä on ollut mielenkiintoista seurata, kyllä. Et monesti se, mitä me ajatellaan tekevämme ja mitä me ajatellaan tapahtuvan, on ihan muuta kuin se, mitä oikeasti tapahtuu ja mitä me teemme. Sen merkitys, se avautuu vasta jälkeenpäin. Joo, tää huone, tämähän on siis sodan aikana rakennettu. Tämä uusi puoli on vähän uudempi, mutta siis alkuperäinen vanha puoli on rakennettu sodan aikana. Vanhan koti, tai vaivaiskoti siihen aikaan sanottiin. Ja tää on yksi niistä ehkä isoimmista huoneista, mitä täällä on täällä uudella puolella. Mua ennen tässä asui yksi nuori nainen, johon mä sattumalta, no johdatuksessa tietenkin, niin on törmännyt jo ennen tänne muuttua. Yhdellä meditaatioretriitillä alun perin ja sitten yksissä kotibileissä. Ja hän kertoi, että täällä ollessa ja asuessa hänessä tapahtui aika perustava, mullistava muutos. Hän löysi sisältäänsä jotain, joka avasi elämää ihan uudella tavalla. Hänellä alkoi luovuus kukoistamaan. Semmoinen tavallaan vanhasta todellisuudesta uuteen astuminen oli se prosessi, mitä hän tässä kävi. Ja kyllä oma kokemukseni on osoittautunut hyvin samansuuntaiseksi. On jo vähän pitempäänkin ollut tässä kuin hän oli. Ja pitkäänhän mulla oli tavallaan sitä kaasujarru peliä.
No, se nyt oli mitä oli. En ollut ehkä valmis vielä menemään ihan täysillä tätä uutta kohti. Pelko vielä hallittiin ja nimenomaan alitajuiset, alaspainetut tunteet, mitä en ollut käynyt läpi, enkä uskaltanut tai osannut. Onhan tää vasta vielä, puhutaan sielun avautumisesta ja sielupolulle astumisesta, niin täällä on hyvin avoilla vielä mulla. Tietyllä tapaa, tietyllä osin just pelosta vapautumista ja kaikista virheohjelmoinnista. Aika paljon työtä joutuu tekemään, mutta se on semmoista iloista, kiitollista työtä aina. Vaikka siinä välillä käy aikamoista mankelia läpi puristuksen, mutta se kuuluu tähän aikaan. Se on ihan väistämätöntä ja se on hyvä. Et me kohdataan niitä syvimpiä juttuja, mitkä on sinne alaspainettu ja unohdettu ja kielletty, tuomittuja asioita. Joo. Tässä oikeastaan sitten, missä kohdassa tämä niin lähti kääntymään? No, aluksi mä nyt palaan vielä aiempaan, oli se, että Lotta-Maija, puilisti muusikko kautta intuitiivinen hoitaja. Hän siis teki minulle tämmöisen, mikä se nyt olikaan, niin kuin henkiviesti kautta energiahoidon etänä. Tuossa, milloin se nyt olisi ollut? Se oli varmaan jo viime vuonna. En kyllä ihan, vaikka keväälläkö se oli, mutta kuitenkin muisti on ollut vähän heikko mulla. Johtuen ehkä sitten tuosta tietynlaisesta nettiaddictiosta. Semmoinen eräänlainen digitaalinen dementia on ollut vähän vaikuttamassa jokseenkin ja aivot tässä pikkuhiljaa palautuu semmoisesta rääkistä, mitkä ylikuormitus tai niin kuin ylistimulaatio. Se ärsyke ja pelotulva on ollut semmoista hillitöntä. Joo. Niin Lotta-Maijan viestit, mitä hän välitti mulle tuolta henkimaailman puolelta, niin kuului se liittyen tähän paikkaan ja se aika, mitä mä vietän täällä. Niin sieltä kerrottiin, että mä oon täällä löytämässä mun oman voimani. Ja sitten mun tyttöystävähän sanoi, ja monta kertaa sanoi, että kun hän ajattelee mua mun omassa voimassani olevana, hän näkee mulla rummun. Niin mähän pääsin sitten rumpukurssille, Arto Hämäläisen kurssille Lempäälässä 26. päivä syyskuuta. Et siitä nyt ei ole kovin pitkä aika vielä edes kulunut, kun mä valmistin sen oman rumpuni, valonrumpuni. Ei shamanirumpu, sitä ei ole sillä tavalla vihitty. Et se on ei niin vanhoihin kaavoihin sidottu asia. Voi käyttää ihan oman intuition ja ohjauksen mukaisesti. Niin. Työkalumme ja niin kuin työkumppanina kanssa. Siellä on, niin kuin kaikillahan on oma henki, niin myös rummulla on oma henki. Tai näin mä ajattelen. Se on aika looginen ajatus. Mutta joo, valmistin sen rumpuni ja tunsin silloin, että
se on tietynlainen askel, josta ei ole enää takaisin paluuta ja sellainen vedenjakaja hetki. Heti seuraavana päivänä täällä kotona illalla niin tapahtui jotakin hyvin erikoista. Mä uskalsin antautua päästämään mun tunteita pintaan, mitkä oli niin tiukasti visusti olleet lukittuna sisällä. Ja sieltä lähti heti ensimmäisenä sitä lapsen kipua, pienen lapsen, ihan vauvan kipuhuutoa, sitä turvattomuutta, hylätyksi tulemisen kipua. Ja niin, sellaista, mitä ehkä jossakin vaiheessa mun sisäinen suojelija on tavallaan astunut kehiin ja päättänyt, että näitä ei sitten enää päästetäkään pintaan. Että näitä on sitten suojeltava, pistetään tuonne talteen, sivutaan pois ja koitetaan selviytyä nyt päästämättä niitä pintaan. Sehän on tämmöinen, Maria Nordin puhuu tästä sisäisestä suojelijasta. Jotkut sanoo egoksi, jotkut sanoo kipukehoksi, mutta se perustuu hyvin pitkälti erillisyyden kokemukseen, samaistumiseen kehoon. Tällä tapaa just se erillisyys, mikä siitä tulee, joka on omalla tavallaan täysin totta. Meidän tulee niin kuin astua siihen erillisyyteen kanssa. Mutta että se ottaa sen erillisyyden niin kuin perustavaksi totuudeksi. Ja pelkohan sitä hallitsee ja sitä leimaa tämmöinen selviytymisen meininki. Se tähtää vaan niin selviytymiseen. Ja meidän tarviikin selviytyä. Jos meillä ei ole työkaluja käsitellä niitä tunteita, me ei osata, meitä ei tueta siinä, mitä me muuta voidaankaan tehdä, niin sillä tavalla se on hyvin siunauksellinen ja tärkeä asia, että meille niin kuin muodostuu tämmöinen sisäinen suojelija, joka tavallaan sitten lykkää tämän prosessin sitten semmoiseen aikaan, että me ollaan valmiit tekemään sen. Joo. Niin tämmöinen tietty tunnetulppa sitten lähti irrottautumaan, purkautumaan. Mä en olisi yksin siihen pystynyt. Että mä sain kyllä apua. Oli tässä henkilö, joka oli mun tukena ja turvana siinä tilanteessa, että mä uskalsin päästää. Itse ilman häntä en olisi uskaltanut. Me tarvitaan kyllä toisiamme monessa kohtaa täällä. Sen jälkeen olin tavallaan herkistyin tietenkin, kun kävin läpi niitä kipuja, niin herkistyin tajuamaan, että mun tarvii jatkaa just tätä. Olinhan mä tiennyt sen jo älyllisesti jo pitkään, että tää on just se, mitä mun tarvii tehdä, mutta en mä niinku oikein osannut. Niin nyt mä tiesin, että okei, nyt tämä työskentely alkoi tästä. Mä jatkan. Sitten mä rupesin käymään, mä kävin muutamana iltana, koska 4 iltana pimeän jälkeen tuolla metsässä, lähimetsässä. Etsin paikan, joka oli vähän niin kuin se mun kohtu pimeässä metsässä. Kohtu, missä sain turvallisesti päästää kaikki pirut ulos ja tietyllä tapaa ehkä synnyttää itseäni tähän maailmaan. Se on aika rajua, kun siinä pakkautuu semmoisia aika rajuja juttuja sisälle. Niin, se oli turvallista, koska mä olin itse päättänyt, että se on, ja koin silloin
silloin tulpan lähtiessä, että hei, tää on turvallista, mä voin tehdä tämän, mä uskallan. Ja kyllä se luonnon keskellä tapahtuu hyvin luontevasti, koska siellä ei ole ketään arvostelemassa. Että kyllä se luonto on semmoinen hiljainen, tyyni, neutraali todistaja ja turvallinen syli. Siinä sylissä mä sitten rähisin ja karjuin ja vittuilin ja oli oikein katkeraa läppää, heitin semmoista kunnon sarkasmiläppää. Ja oikeastaan se alkoi sitten muuttua. Aluksi kun oli semmoista puhdasta eläimellistä karjuntaa ja huutoa ja välistä vähän semmoista itkuakin. Primal Scream meininkiä. Niin se vähitellen muuttui silleen pehmeämmäksi. Siinä ei ollut enää niin semmoista rajua purkua, vaan enemmänkin semmoista itsensä kanssa läsnä olemista ja niinku vuoropuhelua. Se vuoropuhelu oli kans hirmu antoisaa työtä. Et puhua ääneen semmosia asioita, mitä ei ole aikaisemmin puhunut. Ja myöntää, tunnustaa sellaista inhimillistä kokemusta. Mullahan on ollut siis hyvin vahva tämmönen ohjelmointi, että tietyt osat inhimillisyydestä on vääriä, huonoja, syntisiä, ei hyväksyttäviä. Ja että jos musta niitä löytyy, niin niitä ei voi antaa näkyä, eikä voi myöntää. Tää on niin jotenkin tosi syvällä iskostunut muuhun. Joka on aika jännä juttu, koska periaatteessa näin niinku, ja oikeestikin se mihin mut kasvatettiin näin niinku opin kautta. Uskonnollisessa yhteisössä, vanhollislestariolaisessa, oli oikeastaan se armo. Et mennään aina armo edellä. Se, että okei, me ollaan syytisiä, me ollaan vajavaisia ihmisiä, mutta Jumala rakastaa meitä silti. Me voidaan niin vapautua siitä synnintaakasta ja syyllisyydestä ja itsemme ruoskimisesta ja mennä eteenpäin, vapautua ja olla synnittömiä. Eli palata semmoinen meidän alkuperäiseen viattomuuteen. Siellä ja puhuttiin rauhasta ja ilosta ja vapaudesta. Nämä oli tämmöisiä keskeisiä asioita, mitä siellä tuotiin. Ja silti, että jollain tavalla silti tämmöinen vääristynyt tapa lähestyä ja nähdä pääsi muhun juurtumaan tähän ihmisidentiteettiin. Tämmöinen tuomitseva. Että ehkä se ei ollut niinkään, että siitä ei pääse mihinkään, että kyse on energioista. Että jos ihmiset ympärillä kantaa semmoista tuomitsevaa energiaa, niin ihan sama mitä ne puhuu, niin se energia vaikuttaa. Valitettavasti. Niin ja muuten mä oon äärimmäisen kiitollinen tuosta mun uskonnollisesta kasvatuksesta. Mä oon saanut erittäin hyviä niin sanottuja hengellisiä eväitä sieltä. Se on juttu, mistä mä oon kiitollinen myöskin sen takia, että tietynlainen turvallinen juurtuminen tietynlaiseen jumalsuhteeseen oli mahdollista, vaikkakin siihen sitten sotkeentui vähän semmoista kaikkea, mikä on ihmismielestä lähtöisin. Ei niin puhasta totuutta ehkä, mutta siitä huolimatta siinä on niin paljon hyvää, että mä en laittaa sitä todellakaan pois. Ja olen huomannut, että monilla ei ole semmoista. Se myös se yhteisöllisyys ja perhekeskeisyys
pidetään oikeasti niin kuin hyvät välit sukuun ja lähipiiriin. Kokoonnutaan ja puhutaan tärkeistä asioista. Ja tehdään myös hauskoja asioita tietenkin. Että semmoista, kyllä siinä oli semmoista oli hartautta ja oli juhlallisuutta ja oli semmoista arkea. Ja tietynlainen se anteeksianto oli jotenkin niin tärkeä. Sehän on niin kuin se keskeinen viestikin ihan kristinuskossa. Nyt vielä kyllä sitä korostetaan ehkä erityiselläkin tavalla tuossa vanhollisnestarilaisuudessa. Joo, no sieltä se kuitenkin tämän raadollisen inhimillisen puolen kautta omaksuttu tuomitsevuus ja pelko, tietynlainen helvetin pelko, sieltä se kumpuus tai oli päässyt muuhun vaikuttaa ja tunnetasolla. Ei sitten oikein uskaltanut ja kyennyt niin näkyä, tulee esiin omana itsenä ihan puhtaasti. Voisin palata vielä taaksepäin vielä tässä kohtaa, kun puhutaan tästä uskonnollisesta taustasta, että miten mä sieltä irtauduin, miten se tapahtui ja mitä se merkitsi mulle. Muistan, mä olin Pieksämäellä, opiskelin metsätalousinsinööripintoja ja mä kävelin sieltä kampuksesta joitain kilometrejä, oli matkaa sinne keskustaan yhtenä päivänä. Kävellessä siinä mä pohdin elämää ja sitten mä niin tajusin, että tämä oli hyvin aika tämmöistä syvällistä itsensä kohtaamista oli siinä. Ja mä kysyin, että mitä mä oikeasti haluan. Ja vastaus tuli, että mä haluan selvittää kaikki sisäiset ristiriidat. Mä haluan vapautua niistä. Mä haluan elää ehjänä. Että mun kokemus olisi ehjä. Siinä ei olisi tämmöisiä turhia jännitteitä asioiden välillä. Että se oli tietyllä lailla, mä ilmaisin siinä itselleni, että mitä kohti mä menen, on se eheyys. Ja siinä se oli semmoinen ratkaiseva, eikä liikkeelle näivä oivallus. Ja kyllä se sitten lähti kypsymään hiljaisesti jossakin vaiheessa. Mä aloin pohtia asioita niin tosi tiukasti. Salaliittoihin mä olin alkanut perehtyä ja nähnyt joten järkyttävälläkin tavalla, miten ihmisiä huijataan. Meille valehdellaan valtaa pitäen puolesta. Että se oli jotakin semmoista niin syvästi, järkyttävää tietysti, mutta jollain tavalla olin jo valmis siihen tietoon, että olin jo teinistä lähtien ollut semmoinen aika selkeä intuitio siitä, että se pahuus vaan tiivistyy valtarakenteissa, kun mennään hierarkiaan yleensä. Että hyvin loista oli mulle se ajatus, että huipussa on niin myös pahuus huipussaan. Kun näki, että ei täällä kuitenkaan täällä sijoittaa semmoisella niin hyvällä tavalla ja järkevästi ja hyvin niin ihmisten kannalta, hyvinvoinnin kannalta ja luomisen kannalta. Joo, siinä tutkittua niitä asioita sitten 23-vuotias mä olin silloin. Sitten rupesi myös niin täällä uskonnon alueella tulee kysymyksiä, että
jos meitä on niin kaikissa muissa asioissa vedätetty, niin ihan niin tavoitteena niiden vallassa olevien niin vallassa pysyminen. Että onko se myöskin sitten onko se mahdollista, että se niin meikäläisen uskonnollinen todellisuus, mihin tuli kasvatettu, niin onko se mahdollista, että sekin on jollain tavalla sama kuvio, niin kuin saastuttaneen koskettu sitäkin. Siitä mä lähtiin sitten arvostilauksen, mutta kuitenkin silleen tuskelemaan ja kävi siinä nopeasti ilmi, että mulla oli pitkään ollut semmoisia omia ajatuksia, mikä ei kuitenkaan niin sopinut ihan yksi yhteen sen valmiiksi annetun totuuden kanssa. Ja tää oli kanssa hyvin ratkaiseva oivallus, taikka oivallus, että mä päätin hyvin loogisesti tämän asian. Mikä mua pidätteli ja oli pidätellyt kauan aikaa on se helvetin pelko, kadotuksen pelko. Että jos tää on niinku se ainoa oikea usko ja tää porukka on se ainoa, joka pelastuu, niin kyllähän sitä pistää itsensä aikamoisen riskin alle, kun lähtee etsimään jotain omaa totuutta tai semmoista erilaista. Niin mä jotenkin vaan, että hetkinen, lähdetään siitä, mitä mä tiedän niin itsessäni, mikä on mulle täysin totta, jota mä en musta ei ole kysymyksen häivääkään niiden suhteen. Mikä on mulle ehdotonta totuutta. Ja se mulle oli se lähtökohta, että Jumala on rakkaus. Se oli mulle totta. Ja sitten lähtökohdasta mä sitten kysyin, että jos Jumala on rakkaus, voiko hän, ja Jumala on totuus, oli se toinen. Jumala on rakkaus, Jumala on totuus. Jos Jumala on rakkaus ja Jumala on totuus, niin voiko Jumala tuomita ihmistä ikuiseen kadotukseen sen vuoksi, että ihminen on etsinyt vilpittömällä sydämellä totuutta, etsinyt Jumalaa. Ja väistämätön vastaus oli ei hän voi, ei hän sitä tee. Ja mä tunsin sen, että näinhän se on. Se Jumala, johon mä uskon, joka on mulle totta, salli ihmiselle totuuden etsimisen. Menipä se mitä reittiä tahansa, kun se tapahtuu vilpittömästä sydämestä, aidosta halusta löytää totuus. Sen jälkeen mä olin vapautunut siitä helvetin pelosta, joka pidätteli mua menemästä all the way tuossa totuuden etsinnässä. Siitä lähti aika monen matka seikkailu. Netin syövereissä aika pitkälti. Kirjoja tietysti luin. Ja pohdin. Se oli semmoinen yksi iso rohkea askel, minkä mä jouduin ottamaan. Ja oikeastaan se oli jollain tavalla helppokin tehdä, kun sillä oli näin vakka pohja, niin sisäinen varmuus, että en voi valehdella itselleni, en voi esittää mitään. Mitäs nyt tapahtuu? Ilmoituksia näkyy tuolla. Aha. Joku yrittää soittaa. Onneksi laittaa kaikki hälytykset pois päältä. Niin.
läimenneisyyttä. Ja mitä tapahtui, kun olin käynyt siellä metsässä, niin mä tunsin joka kerta, kuinka mun voimaa palautui mulle käyttöön. Sielun palasia tuli takaisin mulle kotiin, jotka oli tavallaan, se on niinku energiaa, joka on sidottu sellaisiin kuvioihin, mitkä on staasissa. Se staasin ylläpitäminen syö meiltä koko ajan energiaa. Ja niiden vapauttaminen vapauttaa meille voimaa, energiaa muuhun käyttöön. Tämä elää niin kuin tässä hetkessä ja tuo enemmän itseä maailmaan. Joo. Joo, nämä prosessit on jatkunut. Metsässä en ole sen jälkeen, niiden 4 kerran jälkeen, enää samalla tavalla käynyt. Mutta kyllä mä jatkossa käyn, jos mä tunnen tarvetta ehdottomasti. Ja voin lämpimästi suositella muillekin. Kyllä näitä keinoja löytyy monia, jokaiselle juuri sopivat keinot tietysti. Jos yhtään resonoi, niin kannattaa kokeilla. EFT on kanssa yksi, jota olen käyttänyt jonkin verran, ja se pohjautuu tämmöiseen ehdottomaan itsensä hyväksymiseen. Se ehdoton itsensä hyväksyminen luo turvan kohdata kaikki tunteet, myös ne kipeät menneisyydestä nousevat traumaperäiset tunteet. EFT:llä pystyy vapautumaan hyvinkin vakavista asioista, posttraumaattisesta stressioireytymästä muun muassa. Se on ollut hyväksi havaittu työkalu, Emotional Freedom Technique, eli Tapping Solution. Tämmöisellä nimellä kulkee myös. Joo. No, mä ehkä haluaisin tässä vaiheessa kiteyttää viestini tässä lähetyksessä semmoiseen, että okei, myötätunto. Pitäkää myötätunto itseänne kohtaan. Teidän ei tarvitse esittää mitään, ei tarvitse olla mitään muuta, mitä just nyt olette. Kaikki tunteet on sallittuja, kaikki ajatukset on sallittuja. Sen voi ajatella näin vähän niin kuin Jumalan näkökulmasta tai vaikka Kristuksen näkökulmasta, jos asia on. Kun puhutaan, että Kristukselle kaikki meidän koettelemukset ja kärsimykset, ne eivät ole hänelle vieraita, vaan hän kulkee meidän rinnalla niiden kanssa. Hän on se tuki ja turva. Ja kyllä mä ymmärrän, että monille tämmöinen Kristuskäsite voi olla vieras, ei puhuttele eikä sano. Sen voi ymmärtää ihan sitten jonkin toisen nimen tai konseptin kautta. Tämmöinen fraasi on tullut mun mieleen, kun älyllinen äärettömyys. Äärettömyydestä kaikki kumpuaa,
Ja kerran täällä olevaisuuden tasolla on älyllisyyttä, tietoisuutta, niin kai sen lähteessäkin on oltava älyllisyyttä, tietoisuutta. Ja sehän on ääretöntä sellaista. Ja jos on ääretöntä tietoisuutta, niin sehän on myös ääretöntä rakkautta, ääretöntä ymmärrystä, hyväksyntää, armollisuutta ja kärsivällisyyttä. Ja toisaalta on siinä kääntöpuolensa siinä, että sitä ei voi huijata millään tavalla. Se on tinkimätön. Ei sen kanssa voi pelata. Ja nyt mä puhun, tää ei ole paasausta, tää on mun kokemusta, tää on mun mielipidettä ja tää on mun uskomusta ja mitä mä koen todeksi. Eli puhun edelleen mun kokemuksesta. Siis sä et voi neuvotella sen kanssa sellaisesta niin kuin erioikeuksista tai sä et voi säilyttää minkäänlaista erityisasemaa semmoisella egoistisella tavalla. Että kaikki samat lainalaisuudet, mitkä koskee joka ikistä olentoa tässä kaikkeudessa, niin koskee myös meitä itseämme. Myös karman laki. Ja kyllähän on meidän syytä olla aika nöyriä sen edessä, että me ei tiedetä. Ja tämä oli yksi tärkeä pointti, minkä mä halusinkin sanoa, että kun me ei tiedetä muuta kuin meidän oman kokemuksen, joka avautuu tässä hetkessä koko ajan, niin mä näkisin, että tietämisestä vapautuminen on hyvin olennaista. Jos me halutaan niin palata meidän viattomuuteen ja meidän alkuperäiseen olotilaan, että oikeastaan päästään siitäkin harhasta ja kontrollin harhasta myös irti. Ja kyllä me päästäänkin irti. Päästämme sen myötä, kun astumme syvempään ja syvempään rakkauteen ja myötätuntoon, anteeksiantoon. Niitä asioita, mitään ei tarvitse lakaista maton alle. Se tuomitseminen ei vie meitä mihinkään muuhun kuin syvemmälle siihen ekon uneen ja yöhön, joka on oma kokemuksensa ja kyllä se on sallittava. Ei sille voi mitään. Kyllä se omalla painollaan kulkee siellä aikoja. Aika tulee myös ihmisen herätä. Ja on ollut kyllä aikamoisen suurenmoisen upeata todistaa omassa olennossani ja myös tässä laajemmassa kuviossa tällä pallolla tätä heräämistä. Se on aika moninainen, moniulotteinen, monitasoinen prosessi. Ja sen todistaminen on jotakin, mistä mä oon erittäin kiitollinen. Se on mukana tässä. Heräämisen myötä me voimme alkaa luoda jotakin aivan uutta, uudenlaista, ennennäkemätöntä tällä palvelulla. Se uuden luomisen työ alkaa olla käsillä. Joillakin se on ollut jo ehkä vuosikymmeniäkin. Nämä on niitä harvoja edelläkävijöitä. Ja nyt on tämmöinen aalloittain tapahtuva herääminen ja aktivoituminen. Puhutaan ehkä. Jotkut käyttää sanaa valonsoturit. Tai jossakin perinteessä puhuttiin sateenkaarisoturit, rainbow warriors. Hienoja sanoja. Mä tiedän, että on hyvä jotenkin pitää tämmöisenä hyvin tämmöisellä tasolla, joka on helppo omaksua ja tavoittaa mun mielestä. Kyse on vaan heräämisestä ja siitä, että sielun voimat tulee käyttöön palvelemaan tätä prosessia ja tätä elämää. Mitä enemmän me annamme itsestämme, sitä enemmän me saamme.
Ja sekin on yksi hyvä asia muistaa. Se on yksi tekijä tässä, miksi mä nyt olen tässä kameran edessä. Mä oon tiennyt pitkään, että mulla on annettava, ja sen antamatta jättäminen on nyt kans semmonen, joka kasaa mun päälle aika paljon tunnetaakkaa. Semmoista ahdistusta ja jopa kadotuksen tunnetta. Helvetin lieska polttaa itse asiassa, kun tietää sisimmässään pelon takia jättämänsä tekemättä sitä omaa sielun työtä, sielun tehtävää. Hei, mä taidan päättää tämän lähetyksen tähän. Kiitos erittäin paljon teille katsojille, kuulijoille. Toivon, että näitä tulee lisää ja kai ne tuleekin aina ohjauksessa. Jee, hyvä me. Pitikin juoda tämmöstä kuplivaa settiä tässä lähetyksessä. Saa välillä röyhtäillä. Tosi fiksusti. No niin, tää ei ole niin vakavaa hommaa. No niin, seuraava kerta. Moikka!